Siinä Dexta halliin ja nyt se alkaa. Hätähuolto. Ei hätäremontti, vaan hätähuolto. Käydään viemässä nuo pikkuvalmetin renkaat tuonne ressutalliin. Pois tästä haitolta ja satteesta ja auringosta. Niin katsotaan sitten mitä tapahtuu siniselle paholaiselle eli Dexta. Hätähuolto. Valmettiin tehtiin vuosihuolto, se on vähän eri asia. Eri asia kuin hätähuolto. No joo, viepä no renkaat pois. Selvä homma, nyt Dextan kimppuun. Pitää mökille saada tämä viettyä apuvälineeksi nyt kesäksi, niin jonkinasteinen hätähuolto tälle pikkupaholaiselle. Penkki on jo maalattu, se syy se leviää oikeastaan ihan kohta, kun käyn vaan kahtomassa tuo osapaketti, minkä minä olen tilannut. Ja ainakin ruvetaan nyt jonkunlaiset öljyt tänne vaihtamaan moottoriin uusi öljysuodatin. Katsotaan, onko tuolla vaihelaatikossa perässä öljyä ollenkaan, koska sehän perästä pikkusen tippuu öljyä, niin se voi olla ihan tyhjä. Sinne ainakin lisätään öljyä, katsotaan se imusuodatin, kun en ole ihan varma sitä peräöljyn kautta hydrauliikan imusuodattimesta, pitääkö tuo nostolaite kansi nostaa ylös, vai onko se tämän luukun takana, sitä en vielä tiedä. Mitä muuta, niin tuolla on tuo suojakumi, pitää ainakin vaihtaa. Ja sitten tuolla on nuo merkkilamput tuolla kojetaulussa, siellä on reikä noissa linsseissä. Vaihdetaan sinne uudet merkkilamput. Virtalukko on rikki, hehkun nappi on rikki, vaihdetaan ne, mutta sähköjä en vielä kytke välttämättä niihin paikolleen, koska tähän pehkeeseen pitää tehdä kokonaan sähköt uusiksi. Eli kokonaan uusi johtosarja. Sillä on kaikki johot niin hapertunut ja rikkoontunut, että ei kannata ehkä hätää sähköjä ruveta enää tekemään. Semmoiset jutut ainakin sinne laitellaan. Tulette ja hihna pitää vielä tosiaankin päästä kaupasta, niin sekin pitää sinne nakata paikolleen. Semmoista pikku puuhastelua nyt Dextan kanssa. Ja rattia en ole vielä ostanut. Tää funtsi ottaa rattia, että voisiko tuon lasikutukitille kitata ja korjata tuo ite ratin. Siinä on histopartsilta tilasin Dextaan pikkasen osia, avataan se ihan kohta. Ja sitten kävin hakemassa Mannolin uttoöljyä. Se menee tuonne vaihelaatikkoon ja sitten tuonne peräosastoon. Tuo on GL4-luokan vaihteistoöljyä, mikä toimii myös hydrauliikassa. Se toimii myös uudemmissa traktoreissa märkäjarrujen kanssa. Eli tuo menee nelivetovalmettiinkin tuo sama öljy. Niin uttoöljyllä meinaan nyt kastella tuon Dextan. Katsotaan pystyykö se sisällä tuleeko se saman tien pois sieltä. 75 € oli tuo 20 litran pönttö. Katsotaanpa mitä tuli tää histopartsilta. Oikeastaan varovasti, että ei viidetä rikki. Se on vissi Hollannissa tuo histopartsi ja siellä on vanhoihin niin sanottuihin keski-eurooppalaisiin kautta englantilaisiin traktoreihin osia, mutta ei valmettiin. Siellä on ensimmäisenä hehkun uusi kytkin. Tuo maksaa jonkun euron. Siellä on uudet Dextan merkkivalot sinne kojetauluun. Siellä on nyt se starttivivun uusi kumi. Tuo oli vain 9 € siellä muistaakseni. Siellä on uusi virtalukko tuolla valoviiksellä ja avaimella. Täällä on pikkuinen vahvilaatikko, niin siellä on sitten se hehkuu se 40 sekuntin uusi suojakumi. Eli se on 40 sekuntia lukkee tuossa kumin päällä. Se ei tullut tuo hehkunapin mukana, kyllä. Ja täältä histopartsilta sitten löytyi noiden lokasuojan takavaloihin ne uudet suojakumit, mitkä tuosta on jo rispaantunut. 7 € muistaakseni kappale. Näitä on 4 kappaletta näitä kumeja. Eli niitä sai niitä kumeja irtaalle.
Siellä on sitten öljysuodatin moottoriin. Ja syy miksi mä maalasin tuon Dextan penkin, ja se penkin maalaus oli se syy, miksi mä ostin sen Dextan maalin. Ja täällä on sitten uusi istuintyyny. Eli uutta istuintyynyä ei kannata panna semmoisen ruosteisen penkin päälle, se rupeaa uudestaan muhimaan se ruoste siellä penkin alla, kun saivettä pääsee sinne uudestaan. Ja siinä oli semmoista irtoruostetta, se ei ollut patinan ruostetta, vaan ihan porakoneella piti ottaa messinkiharjalla irtoruosteet pois ja pohjamaali siihen penkkiin ja uusi maali päälle. Plus, että se penkin kiinnike piti hitsata sieltä takapuolelta, koska sinne oli ruostunut jo reikiä sinne penkkiin. Siihen itse kuppipenkkiin, niin se piti hitsata ja korjata se penkki. Siksi on maalattu. Siinäpä on osia. Ei muuta kuin ruvetaan iskemään kuule hiluja paikalle. Katsotaan saadaanko tähän yhteen videoon kaikki nämä jutut. Ja sitten vielä yksi homma. Lämpömittari. Eli tämä lämpömittarihan tuli tämän Dextan mukana ja siinä on ihan Fahrenheit-asteikolla Dextan mittari. Sparexin tarvikemittarihan se on ja tuolla on se kapilaariputki on sisällä, niin tuo pitää kans askarella tuon paikalle. Ruvetaan iskeä ossaa kiinni ja ruvetaan ensimmäisenä laskemaan ne öljyt täältä poikkeen. Tuolla on se peräöljyn täyttöroppu on tuolla ja tuolla on sitten tuo vaihteistoöljyn roppu. Äänimerkki on pantu tuonne sivuun, eli tuo törrä on tuolla sivussa, kun on tuo vilikkuviiksi tuonne lisätty peräkärryä varten. Semmonen homma ja maha-alus on sitten tosi öljyinen ja törkyinen, niin sieltä pitää ruveta kaavelemaan ne tyhjennysroput. Tuossa on enemmän kuin 13 litraa. Mä sanoin, että tuossa on 5-16 litraa nyt vesisekasta liejua. Antaapa tiputella poikki ja pannaan sinne se 13 litraa. Ei lähdetä ohjekirjan arvoja ylittämään. Niin sitten se nähdään, mihin se öljynpinta siellä osuu. Sitten tämä peräöljy täältä, niin pannaan tuo makaronivuoka tuohon alle, kun se on pitkä. Tässä on vetokoukun runko. On tämän propun haetolla suoraan sen alla tuossa, niin katsotaan miten se juoksuttaa tämä öljy. Tämä muutenkinhan tämä on ihan läpimärkä tuo pohja täällä. Laitas tuo tuota irti. Ja valluu tuon putken yli, onneksi tuli tuo öljy pois. Tämä ei ole edes vesisekaasta tämä öljy. Tämä on ihan kirkkaan näköistä, melkein niin kuin normaali öljy. Vähän on semmoista rusehtavaa, mutta ei paha. Yllättävän hyvät öljyt oli täällä hydrauliikassa. Sinne polttoöljyä pikkusen, se oli se vesisekainen litku tuolla. Puhtaista tuolle vähän pohjalta pois tuolta ryönää. Kyllähän tuo melkein täytteen tuli tuo paistovuoka tai öljylitku, mutta kohtuu puhtaat ne oli. Antaa tippasta loppuun ja sitten me ruvetaan repimään tuo nostolaitekansi pois, eli hydrauliikan suodatin, niin se pitää vaihtaa, puhistaa tuon nostolaitekannen kautta. Eli tuo pitää nostaa tuo roska tuosta pois. Tämän pyöreän kannen takana on relief-valve, eli paineensätöventtiili, paineenrajoitinventtiili ja öljypumppu. Ja se suodatin jossakin täällä piilossa. Ja suodattimen pääsee käsiksi vaan yläkautta. Näin se näyttäisi olevan, eli kansi pois. Ja putsataan se suoratin sitä varuuta, että se ei ole tukossa. Koska sitten se voi kesällä tehdä tänään vaikka nostolaitteelle. Tämäpä onkin vähän hankalempi nostaa, kun tuo nosturi ei yllä lähemmäs tänne meton paikkaan. Pultitkin oli vähän hankala ottaa irti, kun ei ollut sopivaa hylsyä avainta, kun on justiinsa semmonen tuuman koko, että ei ole avainta siinä.
Tuolla on pitkä pultti. Pitkä ja vielä pitempi. Kaikki pultit melkein eri mittaisia. Ja täällä on sitten nostovarret nostolaitteella, ne on irti. Ja sitten vetovastustunnustelijan jousi on myös tuolta irrotettu. Se on sitten vähän mielenkiintoinen, millä mä sen saan tuonne takaisin venytettyä. Ei kun se menee noin. Mä kallistan tuota piikettä, se menee kiinni. Tämä on jo kato irti tämä meton poika. Nyt kun se saisi nostettua pois tuossa. Renkaan kun jaksaisi ottaa pois, niin se nousisi. Mitä se nousisi tuosta pois? Kyllä tämä millään tavalla. Jaksaskohan se tulla yhdellä jalalla nostaa tätä. Tuolle se lähti jalkapuolena tuonne tuo nostolaatekansi. Ei se silleen niinku raskas ole, jos vertaa tuon Valametin kanteen, kun se on pikkasen isompi, mutta onhan tämä paljon helpompi purkaa kuin Valametin kansi. Kaikkia yhdessä paketissa, eikä tarvitse rautalangalla 2 tuntia sorhata nostolaatevivustoa paikalle, niin kuin tuon pikkuvallun kanssa piti tehdä. Sielläpä se on. Uskallanko minä tarkemmin näyttää? On kuule suuri vaara, että äkkiä pärähtää hätäremontin puolelle, ja se on... Siinä käypi niin kuin Valametin kanssa, eli 1,5 vuotta. Tuommoinen kasa on multaa tuolla kotelossa, eli täällä nostolaite peräkotelossa. Ja mä pikkusen äsken analysoin, kun vetäisin tuon metonpojan tuonne syrjään. Niin tuo korkkihan on tuolla takana, sieltä se multa ei ole mennyt, vaikka se tälle jäisi löysälle. Mä on täällä nämä 2 takimaista pulttia, niin nämä on läpi reijät tänne koteloon asti. Ihan tulee kierre läpi. Sitten nämä sivut on, niin kuin Valametissa ei ole voi hitsaamaan sen yhden tornin. Nämä on tämmöisiä umpinaisia niin sanottuja ruuvitorneja, eli kierrepesiä. Noista se multa ei ole mennyt, vaan täällä on läpi kierre koteloon. Pultit on voinut unohtua poikkeen, niin multa on päässyt suoraan sisään. Jos se pultti on löysälle, niin en tiedä menisikö multa kierteen välistä tuonne koteloon, mutta siihen se on kertynyt se savi ja multa. Kyllähän se pellolla, jos ajelee, niin hieno pöly kertyy ja siihen se on kassaantunut. Ei muuta kuin siivoamaan. Tuolla nyt näkyy suoraan se suodatin. Yläkautta pääsee sinne helposti käsiksi. Siellä on pumppu. Vielä on jäänyt öljyäkin tuonne jonkun verran pohjalle ja tuohon jonkun tötterön päälle, mutta muuten näyttää silleen siistiltä tuo kotelo ja ei ole silleen pahankaan näköinen, mutta tuo multa pitää saada totta kai pois. Mutta mä veikkaan, että varmasti on tuolla kotelon pohjallakin ja peräkotelon pohjalla tasamaa multaa. Se on väkiselläkin valunut sinne. Tuommoinen. Sitten multaahan on tuolla nostolaite kannessa. Tuo pitää viedä pihalle ja vettä painepesurilla ja pinelinellä. Tämä ei muuten puhistu. Sitä savea on täällä. Tuo pitää käydä pihalla vettä painepesurilla ja sitten välittömästi vettää siihen vaikka jotkut suojaöljyt, niin ei rupea ottamaan mitään pintaruosteita sinne. Eikä se pintaruoste nyt tuolla haittaa ihan yhtään mitään. Ei muuta kuin siivoushommiin ja putki irti, suodatin tuolta irti ja putsiin. Eli oli hyvä, että lähdin aukaisemaan tuon nostolatekannan. Kyllä täällä varmasti hydraulikkapumppukin on ottanut jo siipeensä, kun on tämmönen hiekka täällä sisään. Pultti pois.
Tuossa joku tiiviste rikka ilmeisesti tuossa. Niin rikaalla tai kupariprikaalla jollakin se siihen tiivistyy. No. Tää pitää saada polttoöljyllä nyt tiskaamaan. Täällä ei niinku ollenkaan onneksi tää hiekka. Toi on ihan kirkkaan näköisessä öljyssä kuitenkin, mutta pitää tuon huuhella tuossa polttoöljyastiassa lirruutella. Tiukassa meinaa olla tää tiivistä. Saapi piikata välillä irti. Ei tähän tuo tiivisteirtospray-okki imeytyä läpi tästä vanhasta paperitiivisteestä. Tai jotakin muuta kuin peruspaperia sitten. Liekkö ihan alakuperä, mistäpä sen tiedätte. Eihän se suodattimestakaan tiedä, kun mä kävin huuhtelemaan, siinä lukee Made in England ja ei ole oikein päivämääriä, ei näkyy, että liekkö sekin alakuperä, mistäpä niistä tiedät. Mutta kirkas se suodatin on nyt, siinä ei ole mitään on. Täällä on tämä öljysuodatin, se on polttoöljyllä siis tiskattu, se on nyt kirkas. Uskoisin, että aika puhas on tuo imusihti. Pannaan tää vanha pultti nyt tuolle suodattimelle takaisin ja täällä on usiitti täällä pultissa, mikä tulee rungon läpi, eli alumiinirengas. Käytetään tätä vanhaa, koska tuo alumiinirengas näyttää ihan ehjältä. Kupariprikka voisi olla toinen, mutta se ei varmaan tiivistä kovinkaan hyvin. Niin suodatin pannaan putki vaan tänne paikalle. Pulttikin. Tähänpä ei mitään kierretiivistä liimaa voi laittaa, kun siellä on vaan suora reikä ja se tuo tiivistyy tuolla usiitilla. Se on sitten sitä myös se. Pannaan tuolla vähän teipillä sitä kiinni. Toumukkata maananteippi lähtee sitten kyllä irti. Pannaan yksi reuna täältä suoraan tuohon linjaansa ja sieltä se lähtee. Siinä. Nyt tästä pultin reijät tänne löytyy. Se on siinä. Täälläkin on muuten kierre menee läpi tästä kannesta. Täältäkin voi multaa mennä tänne. Jos siellä ei ole tiivistystä. Tuonne tulee sitten ne uudet O-renkaat. Nuija, ei muuta kuin permateksit väliin, niin se on siinä. Ruvetaan liimamaan kanttakin. Nyt se ottaa vasta kiinni. Pikkusen niitä syitä tälle nostolaitteelle. Tuossa yritin katsella, että miksi se ruppee nostamaan käytännössä vaan tuon vivuston niin kuin yläasennossa. Niitä väliasentoja tässä matkan varrella ei oo, niin näyttää, että tämä venttiilikara, tuossa on venttiilin kara on tuolla nostolaitteelle. Käyttövipu liikuttaa tätä akselia. Niin tämä akseli, kun olisi liian lyhyt tuonne venttiilikaralle, niin se rupeaa ottamaan kiinni vain ainoastaan tuolla yläasennossa ja se liikuttaa tätä tosi pienen matkan tätä karaa. Eli se voisi olla yksi syy. Ja sitten täällä on ala-asennossaan, niin täällä on näin iso tyhjä välyys sitten, niin väliasentojahan silloin ei oo, koska meidän pitää tuolla venttiilivivulla ensin täältä 2 senttiä tuhota noita välyyksiä pois. Mä lähtee irti tämä tappi, mikä liikuttaa tätä karaa ja siellä on sanotaan, että 2-3 milliä on vaan kierrepäätä enää käytettävissä, eli tää on jotenkin kulunut liian lyhyeksi tämä tappi. Tämä on säädetty jo ihan maksimiarvoonsa tämä säätövara tässä. Hyvä, että pysyy kiinni enää tuossa kierteen varressa tällä lukitusmutterilla tämä säätäjän tappi.
Semmonen. Mutta täällä ei nyt tehdä mitään, se on painepesurilla puhas, täällä ei ole enää sitä ryönää. Tämä oli täynnä sitä savea tämä potero. Se on nyt kuiva. Ruvetaan iskemään se tonne vaihelaatikon päälle tai tuonne perärungon päälle nyt tuo murikka paikalleen ja ruvetaan kattaa öljyä sisään. Siihen öljyt. Mustahan ne on. Pikimusta. Joo, tuonne pitää ne oorenkaat sitten muistaa panna. Niin. Permatexin mäskin tosiaan panin tänne lohkon pinnalle ennen paperitiivistettä. Ja pannaan Permatexin myös tämän paperitiivistettä päälle. Tuonne on mulla oorenkaat, tuonne imupuolelle tuo isompi ja painepuolelle vähän pienempi. Ja nyt näihin kahteen takimaiseen, mistä sitä hiekkaa mennyt, mä paan tää kierretiivistä liimaa nyt pikkusen noin pulttaan. Kun siellä on suora reikä. Ja myös täällä eessä on suora reikä lohkoon, niin varmistetaan tällä, että sieltä ei nyt ainakaan öljy tuu pihaan. Eikä mene hiekkaasi. Vähän tää liimaa tuo. Onpahan tiukempi saada sitten ne auki. Kävin ottaa tuon jalan irti koneesta ja putsasin tuon ja paperitiivisteestä, kun puttelin tuonne uuden välitiivisteen, kun tässä ei ole renkaita tässä, niin tuo oli se uusi tiiviste. Sen verran oli törkyä näitten tämän ulkotiivisteen tällä kehällä, että pakko oli puhistaa. Vaikea tuolla paikan päällä puhistaa. Tuolla on sitten se kuula näkyy, senkin polttoöljyllä, että se puhisti, niin siinä on se varoventtiili. Sekin liikkuu tuolla nyt ihan hyvin tuo kuula. Hyvä aina käyttää auki. Tämä on helppo nyt kasata tässä, kun tuolla paikalla ollessa. Ja nyt pannaan tää vanha kumitiivis, että on tietenkin vähän jo litistynyt. Kun ei parempaa nyt ole. Napaan tuota Loctiteen 5972, samalla millä valmetin nuo polttoainesuodattimet muun muassa varmistin, niin sillä varmistan tämänkin, mutta tuleepahan sitten tiivis. Ei rupea heti vuotamaan tämmönen ohkainen litistynyt vanha kumirengas, kun ei tähän nyt löytynyt oikein sopiva. Siis tosiaan niin sitten suodatinta vasten tulee sitten tämä toinen kumi. No jäi tuonne paikolle äsken, niin tämä kumi tulee sitten tätä vasten noin. Ja olikohan täällä sitten, oli joku korkki vielä pantu tuo. Ei tämä tarvitse kyllä mitään enää korkkirengasta, kun nämäkin on aika finaalin näköisiä. Vanhassa tiivisteessä oli tämmöistä tiivistettä täällä yläpäässäkin vielä. Varmistamassa, että tuo tiivistyy, jos tuo rengas on tuolla vähän huo. Pannaanko me tuohon tuo korkki? Se kyllä oli se korkki siellä. Tymppetä suodattimia kyllä tämmöiset. Se on siis siinä.
Sinnepä se meneekin. Katsotaan sitten pitääkö se. On vähän tämmöisiä patentteja tuolla paperitiivistä ja Permatex tuolla ja sitten tuolla alhaalla on tuo Loctite vanhan tiivisteen apuna ja sitten sen korkin jätin pois sieltä, mutta kun siellä oli se kumi, niin tuskipa se sitä minun mielestä ei sitä tarvitse. Ei sinne yläpintaakaan teoriassa olisi tarvinnut, mutta kun siellä näytti semmonen olevan. Siellä on öljysuorat, ei muuta kuin öljyt sisään joka paikkaan nyt seuraavana. Olisi öljyvatovuoro tehty. Aika iso töinen vähän ollut tämä öljyvato. Ruotsalainen käyttöohjekirja. Mäpä 1540 öljyppää moottoriin. 7,3 litraa. Väksen looda on 13 litraa ja taka-akseli 19,3 litraa. Melkein parikymppiä taakse 13 litraa vaihelaatikkoon ja 7,3 litraa moottoriin. Niin tämä seisoo. Moottori pannaan kannen päälle. Se on siellä. Tänne ei varmaan haettava, koska 20 litraakin kaatanut, mutta turhaan sinne laittaa ja jättää jemmasta öljyä. Se on siinä. Katsotaan lampulla kohta tuonnekin, että miltä se näkyykö edes öljyllä. Veikkata ei. No se peräkurikka ei sen. Aika syvällä se öljynpitä jää, mutta nyt näkee, kun siellä on se 13 litraa, niin nuo hammasrattaatkin osuu siihen öljyyn, niin se nostaa kyllä se voitelu sitten tuonne ylemmäskin. Siihen se pitää luottaa, että se on se oikea näin. Tuosta nyt näkyy, se öljyn taso, eli kai se on oikein, kun se sieltä vähän pilkistää. Ylläpä nyt kiinni. Täällä on vaan nepparit, vaan saa sitten helposti pois. Haluaa seisottaa jossakin pidemmän aikaa satteessa. Vähän se soutaa siinä. Fortune. Ja oranssilla kanttinauhalla otin tämän penkin. Jotenkin se oranssi istui näihin vanteisiin. Otin vaan oranssilla kanttinauhalla. Se oli muistaakseni valakosella oli taas saada valita. Se valakonen sopii paremmin sitten, niin se on valakkeet on. Katsotaan, miten sohva tänne tuli. Dexta saa aikaisemmin penkin päälle sen kuin vaunuperänä. Oi et, melko korkealla saa istua. Tämä on yllättävän kovaa tämä vaahtomuovi. Ei se olekaan semmonen, että sinne uppoo, mutta nyt kun täällä istuu näin korkealla, niin tuo selkänoja ei tule enää selkään, kun tää on niin paksu tämä patja. Tää on niinku täällä peressä lakkoa tukkee tuohon tyyny. Kyllä tää on ehkä parempi ilman tää tyynyä, mutta täällähän istuu niinku kukkulan kuningas. Selvä homma. Pannaan taskuun muovit, että ei hävi. Muovikala. Tuommoinen. Täällä on jonkunlainen kumitiivistä. Tää on ihan ehjä onneksi tuo tiivistä, ei siinä mitään. Tää tuota vähän puhistaa. Mittari nousee vissiin noin pois. Peränä menee tänne pelli alle piiloon. Joutuuko tämä pelli ottaa pois? Tämä ei nouse tuon enempää ylös ja tuo mittari ei nouse tuon enempää ylös. Ja tuo on tankin rakennetta tuo ympärypelti tässä näin. Ja näyttää siltä, että se pitää se tankki päästä ainakin niinku ravottamaan irti. Ei välttämättä ehkä kokonaan tarvitse nostaa irti, eli tankki on tuosta pultilla on tuolla valon suunnassa on pultti.
Mutta sitten tuolla piilossa mittarin takana on yksi pultti. Sinne pulttiin ei pääse käsiksi, jos ei ota tätä pömpeliä pois. Eli se pitää löysää siitä vissiin poikkeen. Niin saisi tuon tankin löysättyä ja tässä menee nyt tämä makkara sinne lämpömittarille. Ja ei se liikahan mihinkään, se kiertää niin jyrkän mutkan tuonne simpukan päälle että se ei juokse pois. Mutta. Onhan se öljyinen ja törkyinen tuo simpukan osuus, kun se vuotaa öljyä sekin. Eli osa 2 on pakko nyt ruveta ottamaan tähän. Ja purkkaa tuo niinku omanaan, sen verran iso ruljanssi näyttää kuule oleva. Tältäkin puolen otin auki tuon sivupellin. Piti irrottaa tämä starttiakseli. Mulla on akukenkäkin irti, ettei vahingossa lähde starttailemaan. Tuonne ei pääse käsiksi. Tuo pitää päästä löyhäämään jotenkin irti. Näin se näyttää olevan. Saa panna vinkkiä, siksi mä teen osa 2, jos tulee hyviä vinkkejä, että voiko tuonne tankin sisuksiin päästä muuten kuin purkamalla koroskan pois. Ainakin löysäämään sitä pitää varmasti päästä. Ruvettava vaihtaa tuo suojakumi tuohon starttikytkimen ympärille. Jotenkin siinä kiinni. Tuonne pitää puhkaista reikä tuonne uuteen kumiin. Reikä tänne kumiin. Tulee tuo haarukka sitä läpi. Onko tässä uudessa kumissa, niin se on pultin reikiäkään valaa? Eikö mukaan oo? Ei sinä oo, pitää tehdä meissellä rei. Se on siinä. Nyt pannaan tuo akseli tänne vielä kiinni. Kokeillaan kohta pellaka. Onpa nyt uusi kumi, niin ei niitä enää vettä sitten. Laitetaan uudet kumit näihin lamppuihin. Oli jo possumassalla pantu näitä punaisia kiinni, kun kumi on oikein rispaanttu, ne puttuu nämä linssit sitten tielle, niin siellä oli jo mustaa massaa tuolla pitämässä linssejä paikalla. Ei nämä valot pelaa, kun on tuo valokatkaisekin tuota rikki, mutta pannaan nyt uudet kumit, kun ne on ostettu, eikä linssit puttua tielle, kun ne on muuten ehjät lamput. Se on siinä. Nyt on uudet kumit tuissa. Se on hyvä. Tuulette ja Iina. Tökätäpä tuokin tuolla. Kato, tuossa on taas poikki tämä hihnami. On tämä jo rispaantunut ja pyörinyt. Mene. Ahaa, meni. Sehän meni. Yes. Tuosta yhtäkkiä riittyy. Tuollahan se kirja. Nyt jos aika hyvä. Kyynärspäätä myöten rasvassa sapi olla. Tämä on täydellisen pesun tarpeessa tämä kone tuossa syksyllä ennen kuin pakkaset tulee. Siinä meillä on uusi hiili.
Pikkusen vielä humppaa tuossa. Se ei kovin niinku nopeasti reagoi tuohon koassuun ja alipanesysteemin takia. Mä tii keto raksuttaa. Tuo aina katso, moottoriöljy ei vielä vuotanut. Ei ollut märkää, muuta kuin vanhaa märkää oli pikkusen tuolla. Ja nostolaite pelasi. Kissan silmät löin paikalleen. Ei kai siinä. Jousi on kiinni. Tuohon väliin pitäisi keksiä minun jousi. Mulla oli äsken, mä kokeilin ilman kameraa yhtä jousta, mutta se venahti heti rikki. En tiedä, onko se lähtenyt tuolta vai onko se lähtenyt tuolta, niin heittäkääpä vinkki. Pitää hommata siihen oikein mittainen vetojousi. Tuo vetokoukku voi tuota matkalle mua. Ei se matkalle puttova, puttoo mua. Lähtee irti tuohakaan. Virrat pois. Selvä homma, ei muuta kuin vaan nyt pitää ruveta suunnittelemaan, miten tuo puretaan tuo kojetaulu ja samalla se ilmansuodatin kahtoo tuosta, kun mä voin varmaan sitten ottaa konepeltiä vähän auki täältäkin puolelta. Niin se mä ottaa sitten tuo konepelti poikkeen, jos tuota ruppee löyhäämään vähän tuota tankkia ravolle. Panna tuonne sitä öljyä tuonne ilmansuodattimeen. Puhistaa se samalla. Siinä oli osa 1, vähän tämmöstä taikinointia uuden koneen kanssa, kun ei ole ennen noita tullut tehtyä tämmöisiä vehkeissä. Siinä me saa taas uutta oppia. Selvä, seuratkaa taas Virgin Dextan rämpläämistä. Käymään sitten ajamassa tiellä, kunhan on tehty se osa huolto, se oli hätähuolto, kun se oli niin, ei hätäremontti, vaan hätähuolto 2. Tehdään vielä ne tuohon poikki. Eikö tyylikäs penkki, aivan mahtava. Aivan huippu. Tuo on kyllä ihan liian paksu, puolet ohuempi riittäisi. Ihan selkeästi puolet ohuempi riittäisi. No joo, menee lörpöttelyn puolelle. Ei muuta kuin saa tilata kanavaa. Ciao moro.